Somehow it just appears that the least give up and color my just that I feel so good, don't even care about it. It's time of the season, time of the fire. So easily, please all could just kill a man. Once again, the shit hits the fan. Tönkkölänti, että mä järkytyin. No joo, sit tässä lopussa on tällaista paskaa, en mä tiedä tarviiks sit edes laittaa siihen pätkään. Mitä sanotte? En tiedä. No eikä se nyt ihan paskaa. Kyllä meikä mielestä ainakin täällä mentäis. No, eikä siinä. Pienet sille sitten. Olipas löydyt.